Mitkälle. Siellä Ortti sanoi, että Schwinn is lekker. Joo, joo. Lukas on. Joo, joo. Nyt tuli joku niin aika usein käydään, tai usein ja usein, mutta silloin tällä käydään tuossa Hesellä ranskiksitosti myös. Joo. Hän tykkää niistä. Niin, mitä sitten seuraava? Niin. Oliko joku mielessä vielä? Lisätemppuja. Nää on ihan normaaleja. Mitä teppuja on? Voi nukkua. Kaukolämpöputki tässä hautausmaa aidan viertä pitkin. Niin keväällä tässä ruoho kasvaa hiukan nopeammin. Okay. Se on hiukan lämpimämpi se kaukolämpöputki. Meillä on tietyt kaukolämpöputkipaikat ja tietyissä kohdissa se vuotaa hiukan enemmän. Että tietää, että okei, tuonne noin, niin tuolla on vihreämpää hiukan aikaisemmin.